Tämä video ei ole kaupallinen yhteistyö Hesburgerin kanssa ja tässä esitän ihan omia rehellisiä mielipiteitä. Okei, otetaan tämä venäläinen aksentti pois hetkeksi ja nautitaan videosta. Moikka kaikille! Minä olen Kirill. Ehkä saatte tietämään, että mä oon kotoisin Venäjältä ja tällä hetkellä me ollaan Pietarissa Venäjällä. Hieno juttu! Tänään me käydään tosi hienossa paikassa nimeltään Hesburgeri. Ja se on venäläinen Hesburgeri. Tällä hetkellä mulla on ihan hirveä nälkä, niin kyllä on vaan pakko mennä sinne. Mennään. Mun on oikeesti pakko näyttää teille yksi mun huppari, minkä mä oon ottanut juuri tätä matkaa varten. Tsikatkaa! Tässä lukee familiar. Se sana ei tarkoita periaatteessa yhtään mitään. Vitsi, täällä on niin paljon ihmisiä ihan oikeesti. Kattokaa. Täällä varmaan kokoontuu ihan koko Suomen kanssa yhdellä kadulla. Ja nyt me yritetään etsiä sitä kylttiä, Hesburgin kylttiä. Tossa se on itse asiassa. En tiedä, näettekö te siitä. Mut jossain siellä se punainen kyltti näkyy. Mennään nyt siihen. Vitsi, kattokaa. Se Hesburger lukee niinku kyrillisillä kirjaimilla. Hesburger. Tästä lukee finski burger, se tarkoittaa suomalainen burgeri. Mennäänkö katsomaan suomalaista burgeria? Kattokaa, siinä on se periaatteessa koko hinnasto näkyy. Ja kattokaa, Suomessa sen nimi on kerroshampurilainen, mutta tässä se on Hesburger. Täällä on ihan tavallinen chicken burger. Maksaa 49 ruplaa. Sitten tässä on tämmönen mega aterian burgeri, eli mega hampurilainen. Sitten tässä on fish, mikä? Hess fish. Aha! Tässä näkyy, että miten sitä hampurilaista tehdään. Hitsi. Ei Suomessa ole tämmöstä, siellä ei paljasta reseptejä. Здравствуйте. Я просто смотрю, а это как бы настоящий финский бургер или как? А, по финскому рецепту. А, ясно. Ja kuten huomasitte, niin sitten mä menen rauhallisesti kiusaamaan tähän kassan myyjää. Mä kysyn, että onks hänellä koskaan ollut suomalaisia asiakkaita, ja hän vastasi, että kerran yksi suomalainen mies kävi ja sitten hän ei ymmärtänyt sanaakaan, mitä hän pyysi ja tilasi. Okei, nyt mä tilasin ja mun numero on 205. Kohta se tulee screenin. Nyt itse asiassa se tuli tohon screeniin. Missä se on? Tossa. Joo. Ja nyt me otetaan se mun tilaus. Ja sitten mennään vähän testailemaan. Mä tilasin kerrosaterian sekä yhden hampurilaisen. Katsotaan, miltä ne maistuu. Okei, eli tältä mun ateria näyttää. Eli tässä on kaksi hampurilaista. Yksi on kerrosateria, vaikka tämän nimi. Tässä venäläisessä Hesburgerissa on se von Hesburger. Ja tässä on ihan perus hampurilainen, niin testasin sitten molempia ja tehdään omaa mielipide niistä. Eli kaikki kokonaisuudessa maksoi mulle 368 ruplaa, mitä on euroissa jotain 5 euroa ehkä. Eli se on periaatteessa halvempaa, mitä Suomessa on tarjolla. Mutta nyt testataan sitä laatua, koska laatu on aina tärkeämpää. Ja aloitetaan tietenkin ranskalaisilta. Täältä ne nyt näyttää, ei mitään niinku spesiaalia. Ne on ihan tämmöset perus ranskikset ja tässä mä tilasin tämmösen valkosipulikastikkeen, joka haisi aika pahalle. Nyt lähdetään testaamaan näitä hampurilaisia. Eli täältä nyt näyttää tosi kauniilta. Tiettekö niinku odotus ja todellisuus? Tää on niinku todellisuus. Täältä näyttää perus hampurilainen. Okei, no se on tavallaan tämmönen aika pehmeä. Se on vähän tämmönen wobbly. Ja sitten maistuu tosi hyvä suussa. Näköjään se majoneesi, minkä käytetään ihan normi Hesburgerissa, niin se on tasan sama, koska maistuu ihan samalle. Nyt testissä on se isoin mahdollinen hampurilainen.
paitsi vegaateri on isompi, mut anyway, tää on kerros hampurilainen. Me otetaan tätä tukijuttua pois. Ja sit siinä yhdessä kyltissä oikeesti luki, että hei, meillä on tosi isot hampurilaiset. Joten syökää niitä suoraan niinku tälleen näin pussissa tai niinku tässä paketissa, koska muuten se sitten leviää ihan koko pöydälle. Onneksi on ohjeita. Oh. Mun mielestä siellä ei niinku, siinä hampurilaisessa ei oo sitä paprikan majoneesia, minkä on niinku tärkein majoneesi koko siinä hampurilaisessa. Mikä ihme tää on? Okei, nyt mä oon ihan täynnä. Ja tässä kohtaa varmaan kannattaa sanoa, tässä kohtaa pitää syödä loppuun saakka. Tässä kohtaa varmaan sitten pitää sanoa mun oman mielipiteen näistä hampurilaisista ja koko tästä mestasta. Ensin vaikutelma on hyvä. Se on aika siisti paikka. Mä en tykännyt siitä, niinku, siitä kyltistä, joka on niinku, kyrillisellä kirjaimella kirjoitettu. Mun mielestä niinku, kaikki venäläiset osaa sitä latinaa ja ne osaakin lukea, että se on Hesburgeri. Ja tietääks te, mitä mua ärsyttää eniten tässä? Silloin kun mä olin siinä kassatiskillä ja sitten kun ne ehdotti ottaa näitä ranskiksia, niin sit mä sanoin niinku, luontavasti, kuten kaikessa Hesburgerissa, että hei, mä haluan niinku ranskalaisen tilalle ihan perussalaatti, niin onko teillä sellaista? Ja heillä ei oo. Heillä ei oo tarjolla sitä salaattia. Myyjät olivat tosi ystävällisiä, että siinä ei ole mitään ongelmaa. Se menu, ja jos niinku vertailla sitä menua niinku suomalaisen Hesburgerin, niin kyllä se oli hieman erilainen. Ja ehkä siitäkin huolimatta mä tykkään siitä alkuperäisestä suomalaisesta menusta vähän enemmän. Mut se on vähän niinku makuasia, että täällä on esimerkiksi se kala Hesburger. Hei, pistäkää nyt kommentti, että onko suomalaisessa Hesburgerissa kala hampurilaisessa vai ei oo. Mä en oo varma. Vitsi, tää video kyllä näyttää ihan kaupalliselta yhteistyöltä, mut se ei oo. Mä vaan tulin tänne ja sit tilasin pari hampparia. That's it. Kiitoksia tosi paljon videon katsomisesta. Hei, jos tää Hesburgerin juttu Venäjällä oli sulle uusi juttu, niin nyt on ehkä hyvä paikka sitten pistää peukalo ylös ja tilaa mun kanavan, niin sitten tulevaisuudessa tulee vielä enemmän sellaisia yllätysvideoita. Me nähdään seuraavassa videossa.